Tässä on Mika. Mika antaa kaikkensa uudestaan ja uudestaan. Mikään ei häiritse hänen keskittymistään. Ei edes asunnon myyminen, sillä Mikalla on Remax-välittäjä, jonka ansiosta hänelle jää aikaa itselleen. Joten Mikalla menee aina vahvasti. Tai melkein aina. Valitse välittäjä, joka keventää taakkaasi ja hoitaa raskaimmat työt puolestasi. Ota rennosti. Remax hoitaa.